tänään mä ajattelin niinku otan maiden, koska me lähdetään Tykkimäelle. Ja joo, mullakin on spinneri. Ja me just saatiin niinku, meidän iskältä saatiin vaan 50 Vellan kanssa ja niinku, okei. Ja sitten iskä kävi kaupassa ostaa meille evään. Ja mä siis kuvaan tämän videon mun puhelimella, koska niin, mulla on nyt kameraa, koska siitä on akku loppu ja muutenkin en ole ladannut sitä ja kaikkea tällaista. Ja joo. Tosiaan nyt mä näytän, mitä iskä osti. Ja mä en tosiaan harjannut hiuksia. Ja mä en kuvannut heti kun mä heräsin, koska mä heräsin joskus 6:00. Siis iskä osti meille ihan hirveästi banaaneja. Joo. Tai jos tämmönen ostos sitten. Ja sitten täällä on oikeasti kaikki niinku varmaan 8 pillimehua. Jotain tällaisia. Pillimehua. Ei ollut kauhean siistiä, mutta joo. Mä en laittaa housut jalkaan, koska mulla ei ole housut jalassa. Joten nähdään kohta. Niin siis sori, mun ja Ellan kanavalle ei ole tullut pitkään aikaa mitään video. Ja se johtuu siitä, koska meillä on ollut molemmilla tosi paljon kiireitä. Ja tälleen ei ole ollut motivaatio kauheasti. Sillä ainakaan mulla mä en saa sanoa Ellan puolesta. Ja mä kyllä tiedän niinku, niin, että Ellallakin on ollut tosi paljon kiireitä ja tälleen. Ei ole kerrottu tehdä videoa ja mä en tiedä tuleeko se 24H käsirauta asti onnistumaan, mutta mulla on kyllä käsiraudat, ne on just tuossa sohvalla. Niin mä en tiedä tuleeko se onnistuu, mutta jos se onnistuu Ellankaan, mä teen sen vaikka jonkun muun kaverinkaan. Ihan. Siis tosiaan tilannepäivitys, toi ei ole verta, se on hiusväriä, että älkää säikähtäkö. Ja joo, mä värjäsin vaan latvat, koska sitä väriä olisi kuitenkaan riittänyt. Ja näin. Mä ehkä ostan sitä väriä tänään lisää, tai sit mä jätän nää tälleen, riippuu miltä se näyttää. Mä pelottaa, että se, niinku, se väri huuhtoutuu pois, koska se Biocell Chili Pepper, onko se nyt värissä, niin se oli mun mielestä se niinku, se haalenee tosi paljon, miltä se niinku pitäisi oikeasti näyttää, niin se on vähän tyhmä, mutta joo, mä ehkä ostan kestovärin, koska sit se on parempi. Ja mun niskassa on sitä tosi paljon. Sain pankista viestin. Isä on laittanut Onni Juhani Taalasmaan tilille 5000 euroa. Kukas se on? Sunhan piti olla isäsi. Älä katso! Äiti, voiko mennä pois? Mä kuvaan. Ja lähden nyt sitten töihin. Näitä hommia sinne. Tätä huushollia pakko ruveta niin laittaa. Moikka äiti! Siis joo, mä en kuvannut sitä, kun mä värjäsin hiukset, eikä nää nyt oikeesti onnistunut yhtään. Mä kyllä vähän epäilinkin, mä pidin näitä tunnin. Puhin tyyli Ellan kauan puhelimessa. Ja joo, puhin sen puhelimessa varmaan puoli tuntia yhteensä. 2 puhelua. Joo, mutta niin. Niin sit mä unohdin sitä petsikuvaa ja sit muutenkin, kun mä menin suihkuun, kun se ei oikein onnistunut siinä lavuarissa, niin en mä saanut kuvaa, kun mä olin niinku alasti suihkus. Niin joo. Ja mä sitten arvaan, mihin mulla on kädessä. Pienero. Oikeesti mun 2 kaverilla on tämmönen samanlainen. Ja sit mun isovelillä on samanlainen, kun se ostikin ton mulle. Mut niin, me lähdetään tunnin päästä. Siis mä näytän nyt mun lookin ja kävelee tuolla. Mut siis mulla on tällainen paita, siis mulla on täällä uikkari alla. Semmonen tyhmä uikkari, jossa on nää eri väristä. Ja sit mulla on farkutus reikiä. Ja meillä on tollaset tyhmät vaat. Siis oikeesti mun on pakko mennä tänne.
Molli tulee tuolla mun perässä. Oho, se menikin tossa. Ups. Mä menen kattoo katiskan. Joo, siis tosiaan mä en ollut kuvannut yhtään eilen illalla, koska mä olin niin väsynyt. Mä nukahin autoon. Joo, mulla on tekoripset. Niin mä nukahin autoon ja kaikkea tällaista, niin mä en sit viittynyt enää kuvaa. Ja mä ostin siis tosiaan metrilakui. Ja kaikkea sellaista, ostin hattaraa ja oli tosi kivaa. Ja pahoittelen siitä, että kun en kuvannut, mutta uskon, että tuun vielä tänä kesänä mennä johonkin huvipuistoon, että näin.